dafür. Heute treibt der Freddy sein Spiel mit mir. Freddy! Freddy! Von Schubert und Grieg. Ich spiel dir die kleine Nachtmusik. Freddy, du mein geliebter, süßer Freddy, Freddy. Ich bin zwar keine feine Lady, doch ich kenn dich ganz genau. Für dich bin ich die richtige Frau. Se oli Ani Kordi, sellainen laulaja, joka on puoliksi. Hän on englantilainen. Onko siinä jotain ruotsalaistakin? Pari tippaa sieltäkin päin on tullut tuota verta. Sitten ranskalainen on ja saksalainen ja mitä kaikkea. Kello on 5. Kello tuli siis 5. Sitä oli hyvä kunnioittaa pienellä hiljaisuudella. Niin siis tuo Ani Kordi on tuollainen monipuolinen nainen. Hän on ensinnäkin näyttelijä. Sen lisäksi hän on sitten vielä jonkinlainen laulaja. Ei osaa kauhean hyvin laulaa, mutta osaa esittää. Sehän on melkein yhtä tärkeää nykyään kuin se laulaminenkin. Mutta joka tapauksessa minua huvitti tuo levy ja seuraava levy huvittaa kanssa. Tosin aivan eri syystä. Se on nimittäin aivan uusi levy. Siinä esiintyy Danny laulaa, niin kuin levyllä todetaan. Minä sanoisin, että hän esiintyy mieluummin. Ja Dannyn myötä siinä on myös muita aikamiehiä esittämässä. Se on se kuoro. En tiedä, pitäisikö, kummin päin pitäisi tehdä, että onko se näin hyvä, että Danny on ottanut aikamiehet huostaansa levylle. Vai pitäisikö Dannyn siirtyä itsensä sen aikamies kuoron riveihin oikein vakituisemmin. Mutta Jukka Kuoppamäki on tehnyt tämän hilpeän kotimaisen iskelmän oikein vakavalla mielellä varmastikin. Kalliosaari kestää myrskyä aikojen. Kalliosaaren rantaa. Itämeri silloin kauniin ja satumaisen tyttären. On graniittia saaren ranna, niin on myös mieli ihmisten. Ei omistaa.